Ja yleisö on siellä liikenteessä, katsotaan mitä se ja Pavestolle kuuluu tänään. Onko akkumulaattori jossain lähellä? Onko tämä on? No niin, me tehdään sillä tavalla, kun meillä on 2 kaunotarta tässä paikalla. Pannaan toi vähän aikaa. Käytetään tää koko talon laite nyt hyväksemme. Me voidaan mennä vaikka oikein lavallekin. Mennään lavalle. Totta kai. Pistetään täältä tää laite. Meillä nyt jostain syystä sitä paremman näköisiä neitokaisia meillä on tällä kertaa 2 kappaletta. Ja me tehdään semmonen pieni pikahaastattelu heissä tällä hetkellä ja heitä voi sitten veikkailla tässä jossain vaiheessa myöhemmin iltapäivällä. Eli annetaan mikrofoni. Ja sinä sitten, mitä sä teet duunia? Elektroniikka-alan hommia. Mulla on nyt justiin tarvetta tuolla meidän pojan kotona tuossa konikäiselle elektroniikka-hommia. Tänään tässä vaiheessa ei pitäisi olla driftingiä, mutta jossain Amerikan rengässä kyllä palaa. Tää ei oo kyllä vielä, että ehkä siellä joku näyttää näin, jotka eivät driftaa. Muuten kyllä sopii. Meillä on vasta... Niitä ei ole oikein. Ja moneltahan todella... Ja Krista on tuossa valmiina. Kristina Arto valmiina lähtemään myös sitten huomenna oikein tosi toimissa 2 eri luokassa. Älä keskellä Mä en muista, oliko tässä tonninen vai tonnin 100 moottori tässä Peugeotissa, mutta tonnin vähintäänkin. Oi vittu, kun siellä oli moottoripyöriä, toihan on se on nyt tällä kertaa ihan motkari, kun siinä on moottoripyörän moottori. Niin kuin 207 taitaa olla.
Ja vauhdikortti Sport Show 9. päivä marraskuuta.